Siinäpä ostoksia. 2 pakettia kananmunia ja 3 pötikkätä punaista maetta. Minä pelkästään syyn näitä. Mutta on kysytty aina, että syytkö sä välillä näitäkin tuon näitä vuon. En mitään muuta kuin punaista maetta ja kananmunia. Näitä sitä vaan voi jättää. Vaan mitään mulla. Ei mitään muuta syyä kuin punaista maetta juua ja kananmunia. Ja kananfileet. Niin. Ei me muuta tarvita. Ja. Kello on vähän vaille 1. Tää lähti jumpalaa kohta käymään ja perjantai-päivässähän sitä tosiaan elettää. Perjantai-päivässähän sitä myö elettää täällä, niin. Saa nähdä tuleeko huomenna, tänään videota vai tuleeko huomenna videota jommin kummin. Niistähän kanssa nillitettä joskus niinku video editoimisesta, niin siihen pitää sanoa nää, että kun eihän siinä on muuta eroa nyt siinä vitu editoimessa kuin se, että laitanko minä nyt tuonne 10 erillistä pätkeä tuonne kanavalle, vai laitanko minä ne päivän tapahtumat samaan videoon. Ei mitään muuta eroa oo. Siksi minä editoin ne päivän tapahtumat tai 2 päivän tapahtumat samaan videoon, että minun ei tarvii just laittaa 10 tai 20 helvetin pätkeä, erillistä pätkeä per päivä tuonne kanavalle. Että siinä on se suurin syy. Ja toki minähän tekisin enemmän YouTube-rahoa sillä, kun minä löysin nyt vain joka helvetin päivityksen. Tämän niin löysin heti tämän jälkeen linjalle ja aamulla kun voi ottaa ne ekun linjalle ja aina vaan pikkupätkinä, niin sillähän tekisi enemmän vaan rahoa kuin näyttökertia per video. Ja jos minä muuttaisin sen nyt niin, että minä rupesin nyt laittamaan aina joka yksittäisen pätkän joka asiasta, niin sitten alkaisi nillitys. Oo, sehän on laavantaa uamua tältä Iisalaamesta. 8 nurkilla on kello ja Bruno herätti minut tuossa tunti sitten. Tunti sitten tuossa ja elikkä tännähän se on tuo Suomen pelipäätä. Ja siinähän se taas viien nurkilla se ottelu alakko ja Slovakia on tänään vuorossa ja katsomme taas miten käy. Sunnuntaina on välipäivä ja maanantaina tiistaina on sitten Suomella peräkkäiset pelit, eli maanantaina on Valko-Venäjä ja tiistaina Venäjä. Ja sittenpä se on taputeltu se alakulohko ja aika ristihän nuo pelit tuossa alakulohkossa mennyt niinku ne. Hei, mitä sinä kaveri tiet? Nyt! Mikä se tämmönen? Mitä se tämmönen peli on? Et sinä nyt. Sinähän rupesit tätä lelulaatikkoa tällä syömään. Ei tätä syyä. Nyt pitää liikkeelle. Ei nyt liikkeellä, Bruno. Nyt ei kuule liikkeelle, mä ruveta heti uamusta. Joo, kyllä se Bruno on erikoistunut näihin videoiden keskeytykseen annalla pikku källänsä, mutta pikku källiä aina koittaa tehdä. Mihinkäs minä nyt jään tuossa? Mistäs minä nyt puhuin? Niin, näistä MM-kisoista, niin jottahan minä nyt puhuin, että mä oon ristiin mennyt nämä pelit, että niin kuin ne yleensä näissä alakulohkossa mennytkin, että saattaa että ne saattaa, niin kuin sieltä saattaa just niin kuin pikkumaat saattaa voittaa isoja maita ja näin, ja Tämä pudotus, se on aina ollut melkein niin, että pudotuspeleissä ne alkaa sitten vasta ne pelit. Ja tärkein peli on se puolipeli erää. Luetaanpa tästä tuossa yksi viesti, mikä on tullut tänne potun trolli-ilmoitukseen. No vittu, teillähän oikein romaani nyt kirjoittanut joku. Ei kaunota. Huomasin ihastuttavan ilmoituksesi. Olen vaatimuksesi täyttävä.
21/83 tummalihaksia skarpaas. Toimin ICT-alalla johtotehtävissä. Harrastuksiin kuuluu urheilu monessa muodossa, sekä myös kulttuuri. Haluaisin antaa taitoni käyttöönsä. Nauttia yhdessä hyvästä viinistä, musiikista tunnelmallisesti, laatuajasta kynttilän valossa. Olisi upea hyvällä sinua. Kuulla kuinka lämpenet ja värähtelet joka kosketuksesta. Suutelen sinua, hyvällen vartalosi hellästi. Hitaasti avaan rintsikoitesi ja hakaset. Vedän hitaasti pikkuhousut jalastasi. Kohotat ihanasti pyllyäsi. Suukottelen siististi ajentua karvoitustasi koko ajan, lähestyen herkimpiä alueitasi. Levität hitaasti jalkasi. Suukottelen reisisi sisäpintoja hyvin hellästi. Ihosi nousee kananlihalle jännityksestä. Hengityksesi kiihtyy koko ajan ja vartalosi taittuu kaarelle. Hitaasti alan suukottelemaan ulompia häpyhuuliasi. Ne ovat ihanan kuumat ja himosta turvonneet. Nostat jalkasi ylös tarjoten pilluasi paremmin nuoltavaksi. Ai vittu. Imusi ja huulisi kaluni ympärille tuntuvat taivaallisilta. Jatkan samalla pillusi nuolemassa pitkin videoin, koko ihanan pillusi alueella. Juon kiimasi ja nautin sitä niin hyvästä, jonka saan sinulle tuottaa. Sitten et enää malta odottaa, vaan nouse päälleni ja keihästät itsesi kivikovalla kalullani sekä aloitat ihanan villin rastastuksen päälläni. Pidän kiinni ihanoista pakaroistasi samalla, kun sinä seivästät itseäsi entistä nopeammin. Ihanan kiinteät rintasi heiluvat edessäni. Hyväinen mitä toisella kädellä ja samalla hiedon litsaasi villisti sinun inahdellessa jatkuvien pienten klitoriorgasmien sarjasta. Klitoriorgasmien sarjasta! Alat voihkia tulevan iso-orgasmin voimasta. Kiihdytät vauhtia. Ratsastan kohti nautinnon huippua, jättisuuri kaluni vaossasi. Huudat kuin orgasmi ravistaa koko kehosi. Pysähdät voipuneena päälleni. Alat saada jo kolmatta orgasmiasi. Minun lisätessä nopeutta työntöi. Vartalosi heilui voimastani. Pimsasi huulet levittyvät joka työnnöllä äärimmilleen. Vartalosi jännittyy kaarelle räjähtävän orgasmin voimasta. Kova kaloni on edelleen sisälläsi. Toivottavasi orgasmin huomasta huomaat sen olevan aivan kovana sisälläsi. Mietit, kuinka vielä nauttisit siitä. Ennen en kyllä jaksa lukkea. Vittu, tämä on kirjoittanut semmoisen romaani. Sportman. Sportman nimimerkillä. Tämä on kirjoittanut jumalauta semmoisen romaani tänne, että... Kyllä ne jotkut tuntuu vain näkevän vaivoa tuo Pimsan Suomessa.